Minkä takia punapistepistooli? Tässä on mun syyt asialle. Ikänäkö tietysti, kun on kohta 50, niin avotähtäimiä on hankalampi nähdä ja sitten sun tarvii kohistaa tähtäimissä niin 2 pistettä plus maali ja sitten kun sulla on punapiste, niin tarvii laittaa vaan täppä siihen maalin päälle. Se on vähän nopeampi ampua, kun harjoittelee. Plus sitten kauemmaksi sä pystyt ampumaan tarkemmin. Katsotaan yksi drilli. Tässä drillissä pääase meni tyhjäksi, eli tuli häiriö ja mä halusin heti jatkaa toimintaa, niin mä vedin pistooli. Ja nyt on kohtuullisen pitkä ampumamatka pistoolille. Olisi ollut hankalampaa ampua avotähtäimillä, niin tällä punapisteellä se onnistuu paremmin. Ja sen jälkeen koteloin pistooliin ja sitten vaihdetaan lipas tähän pääaseeseen ja jatketaan taas.